kun mä en tiedä saanko siirrettyä. Pistänkö mä valoa siihen kokkiin? Pistä vaan, joo. Esittäytyy 30 metrin välein. Siis hevosen esittely 30 metrin välein. Kiitos. Hevostilassa on portaattomasti säädettävät väliseinät. Reikälistoilla läpi auton. Vessusyöttö. Alumiinikumiseinät. Ja etuseinissä on myös teleskooppi. Seinien etuosassa on myös teleskooppi niin, että seinien kaltevuutta voi myös säätää. Ramppi ja kumipäällysteinen rautalistoilla. Ja toimii. Onks tää manuaalinen tää? Ei, joo, tää on manuaalinen. Joo, ramppi on manuaalinen. Että sen pystyy kyllä yksi mies nostaa, mutta ei nainen. Okei. Se on raskas. Niin. Mutta yksin mä sen nostan niin koko lähtömyyden. Joo. Mä katson vähän tästä autosta vielä kuvaa. Joo, mä otan sit vähän kuvakaan. Esittäytymään ollaan saapumassa tähtivastaavan divisionan karsinnan kultakeramiikkalajun voittaja 7. Hytissä on yksi makuupaikka. Jos nyt näkee mitään tällä valolla, mutta Hytissä on makuupaikka. Se on Kipoli 28.2 voitto. Joo. Nappaat se ove auki siihen. Joo. No. Ja varustetila on tän näköinen, näin iso. Matkustajapaikkoja on yhteensä 5. 2 ohjaamossa ja 3 täällä varustetilassa. Varustetila on periaatteessa kalustamaton. Muuten auto on perussiisti, yksivärinen. Rahtikorista rakennettu aikanaan. Vähän on viritetty, mutta ei paljon. Hevostilaan on yksi ovi tuolla puolella. Alta ihan kohtuu siisti. Ei siinä mitään. Hepori on nyt tullut takaisin, se voidaan sanoa 4 voittoa putkeen ja täällä Tervossa kyllä. Jälleen kerran nähtiin kyllä esitys. Pitäisi sanoa tämän hevosen historiasta nykypäivästä omasta vinkkelistä. Mä olen nähnyt tietenkin kaikki